Vuoden musiikkivideo Emman tulee ojentamaan Jenni Vartiainen. Oikein hyvää iltaa kaikille munkin puolesta. Emma-gaalan voittajat on valinnut musiikkialan ammattilaisista kootut raadit. Mutta onneksi meillä on muutama kategoria, jossa te, rakkaat musiikin kuluttajat, olette päässeet myös antamaan äänenne. Kuitenkin fakta on se, että ilman teitä ei meillä olisi kaikkea tätä. Et kiitos siitä. Kyllä nyt se ansaitsee isot aplodit. Tosiaan nyt palkitaan vuoden musiikkivideo. Ja te olette valinneet seuraavan. Vuoden musiikkivideo on Ville Valo, olet mun kaiku luontain. Ohjaus Ykä Järvinen. Asia. Tämähän meni nappiin. Täällä ei ole hetkeä tullut vierähdettyä vietetty aikaa. Viimeksi mä oon ollut Emmoissa muistaakseni, missä oli vanhalla. Eli hyvä, että muistatte vanhaa. Kiitos siitä kaikille äänestäjille. Ja suuri kiitos isille ja äitille ja Olaville ja Satapusua Kristelille ja myös myöhästyneet synttärionnittelut Kristelin äidille äitikarhulle. Mikä sukupuoli? Groovy. Mut sille terkut. Sillä siistiä. Hyvä. Tänä iltana ollaan nähty